Joo, hyvää aamupäivää munkin puolestani. Mä oon täältä Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymästä lapsiperhepalveluista ja lastensuojelusta ja lastensuojelun tulosyksikköpäällikkö. Mä oon Suokka Anna-Kaisa, palveluesimies kodin ulkopuolisissa palveluissa. Meidän otsikko Anna-Kaisan kanssa on kehitystyö Päijät-Hämeessä, siis nimenomaan tämän perhehoidon. Että mitä me on tehty matkan varrella Päijät-Hämeessä. Tuossa kun kuunteli Pian esitystä, niin ihan tuttuja elementtejä me on täällä jo 10 vuotta ja enemmänkin mietitty, mutta nyt ne vaan sitten mallinnetaan ja laitetaan vähän eri järjestykseen. Että toki paljon on tehtävää, mutta ollaan jo tehtykin. Mulla on ihan tämmöinen niin kuin lyhyt, tavallaan tiivis esitys, vähän niin kuin lukuja ja sitä, mistä tämä on lähtenyt Päijät-Hämeessä. Anna-Kaisa menee sitten syvemmälle sinne perhehoidon niin kuin sisälle ja siihen, mitä se tuen mallinnus on näiden vuosien aikana ollut. Ja nämä varmaan sitten antaa sitä mietintäpohjaa niihin iltapäivän näihin työpajoihin. Mutta meillä tämä perhehoito Päijät-Hämeessä on lähtenyt ihan niin kuin tämmöisenä seudullisena, koko Päijät-Hämettä koskevana. 1.3.2010 on käynnistynyt niin sanottu seudullinen perhehoito. Ja se on tämmöisen hankkeen 2007-2009 olleen tämmöinen, onneksi mulla oli paperi, missä tämä luki. Tämä on tämmöinen varsin jännittävä sanahirviö, tämä Päijät-Hämeen kuntien lapsiperheiden sosiaalityön kehittämisyksikköhanke. Tällä ei ollut vielä semmoista lyhennettä, mitä sitten tuli sen jälkeen, seitit ja sillat ja sihdit, mutta tämä on tämmöinen, mutta onneksi se oli, mä en oikeasti muistanut. Mä muistin, että siinä on paljon asiaa, mutta se on siis tämmöinen hanke ollut ja sen tiimoilta niin kun mallinnettiin ja selvitettiin tätä. Et perhehoitoa totta kai sitä on tehty lastensuojelun sosiaalityössä joka kunnassa, joka toimijataholla, mutta sitten se niin kun tehtiin tämmöiseksi seudulliseksi, mikä koski tai koskee edelleen koko Päijät-Hämettä. Ja mä oon tähän muutamia asioita siis siitä pykälästä, millä tämä seudullinen perhehoitoyksikkö on perustettu, niin silloin jo ihan siis 10 vuotta sitten ihan tuttuja asioita. Eli tämän seudullistamisen ja se, että se kootaan yhteen yksikköön se perhehoito, niin siellä oli tavoitteena tämä lisätä perhehoidossa olevien lasten määrää ja sitä perhehoidon monimuotoisuutta. Ja sitten toki tällä kohtaa en voi välttää missään kohtaa niin kuin puhumasta tästä kustannustehokkuudesta, että onhan tämä niin kuin sijaishuollossa tämä on niin kuin kustannustehokasta toimintaa euroissa ja muutenkin. Sitten tämä silloin 2010 alkanut toiminta, niin siellä mainitaan nimenomaan siinä taustamateriaalissa ja pykälässä tämä perhehoidon laadun varmistaminen, mitä tuli hyvin esille tuossa Piankin esityksessä. Se on nyt vaan niin kuin jalostettu ja purettu ja niin kuin täsmennetty ja mallinnettu, mutta ihan samoja elementtejä. Eli silloin tästä ennakkovalmennuksesta erittäin tärkeä asia, tiedotuksen aikaisesta tuesta, ei pärjätä ilman tukea, ei missään kukaan niin kuin yksin toimi, oli se mitä tahansa, täydennyskoulutuksesta ja sitten tästä perhehoitajapankista. Ja nämä on ollut silloin 2010, mutta nämähän on ihan edelleen olemassa olevat asiat ja niitä kehitetään ja lisätään ja mallinnetaan ja tarvittaessa muutetaan ja muuta. Ja sitten täytyy niin kuin huomioida, että tämän matkan varrella tuolta 2010, niin meillähän on tapahtunut niin kuin lastensuojelun tai lapsiperhepalveluiden tai ja sosiaalihuollon sisällä montaa asiaa. Ensinnäkin on tietysti tullut perhehoitajalaki, sitten meillä on sosiaalihuoltolaki, sitten on nyt tämä LAPE-muutosohjelma, sitten mikä täällä valtaa osaa koskettaa on Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymä, joka toi taas sitten sitä niin kuin organisatorista muutostarvetta ja painetta ja niin kuin väistämättä on muutettava tiettyä, että tämän kehityksen ja laadun varmistamisen, että se ei mene ihan niin kuin näin vaan
suoraan niin kuin tämmöisenä luotijuna, vaan sieltä tulee tämmöisiä syötteitä valtakunnan tasolta ja mallinnetaan ja sitten meidän organisaatio muuttuu, vähän tekijät muuttuu, mutta silti nämä on niin kuin johtoajatuksena tässä. Ja toi perhehoitolaki on tuommoisella kahdella huutomerkillä sen takia, että nämä asiat, nämä neljä ranskalaista viivaa, niin nehän on nyt siellä niin kuin laissa sanottu näin, että me ollaan ihan hyvissä ajoin niin kuin asiat jo sisäistetty. Toki onhan ne ennenkin ollut niin kuin säädöksissä ja teksteissä ja ohjeissa, mutta nyt ne on niin kuin perhehoitolaissa. Sitten, vaikka me ollaan nyt LAPE-muutosohjelman äärellä, me ollaan erityisen vaativan tason palveluissa, me ollaan sijaishuollossa, me ollaan perhehoidossa, että me ollaan niin kuin siinä fokuksessa, mutta sitten taas tästä omasta taustastani, eli niin kuin HYKYn, Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän työntekijänä, virkamiehenä, virkahenkilönä, viranhaltijana, niin mä mainitsen myös tämmöisen keväällä alkaneen Päijät-Hämeen Perhonen-projektin. Voitte uskoa, kun se ensimmäisen kerran tuli sähköpostiin tämmöinen Perhonen, mä ajattelin, että tää on nyt joku vitsi. Mutta ei, se oli ihan oikeasti. Sen projektin nimi on Perhonen. Ja siinä tarkastellaan niin kuin hyvinvointiyhtymätasoisesti, ja myös siinä on Sysmä ja Heinola mukana, kaikenikäisten omaishoito ja perhehoitoa, koska perhehoitolakihan on niin kuin kaikkien. Et vaikka ollaan nyt lapsiperheissä lastenfokuksessa, niin haluan mainita myös tämän, että HYKYssä on niin kuin tämmöinen laajempikin ulottuvuus tähän asiaan. Joo, täydennä sitten, sulla on ihan ovat. Sitten vielä tästä perhehoidon, kun 2010 tuli, niin kuin sanoin, niin tuli näitä tämmöisiä sivusyötteitä, etappeja, lakimuutoksia, muita, niin perhehoidon ensisijaisuus tuli lastensuojelulakiin 1.1.2012 alkaen. Ja tämä on hiukan semmoinen, aina mietin, että mitä voi sanoa, mutta puhun ihan itsenäni ja henkilökohtaisia ajatuksiakin tässä. Toki näitä on käyty monessa yhteydessä monituisia kertoja. Mutta yksi asia tämän perhehoidon ensisijaisuudessa, mietin aina, että voi käyttää sanaa inhimillinen hinta. Se on lainausmerkeissä, mutta että se lapsen sijoittaminen niin kuin perhehoitoon, missä on pysyviä aikuisia, pysyviä ihmissuhteita, eri lailla kuin laitoshoidossa, niin se on ehkä kuvastaa tätä inhimillinen hinta-asiaa. Ja sitten kun se ensisijaisuus tuli, niin se velvoitti vielä enemmän sitten tätä laatua ja kehittämistyötä tekemään. Ja nimenomaan nyt puhutaan sitten tästä toimeksiantosuhteisesta perhehoidosta. Ja nämä, kun nämä on punaisella, niin ne on sitten enemmän tuon Anna-Kaisan puheenvuoron osaa. Tämä perhehoidon kehittäminen ja perhehoitajien tuki Päijät-Hämeessä. Niitä lisätään ja monipuolistetaan, ja kyllä niin kuin keskeisinä tavoitteina on se, että perhehoitoon, nimenomaan toimeksiantosuhteiseen perhehoitoon, voisi mennä myös pienten lasten lisäksi murrosikäisiä esimerkiksi. Ja sitten se, että kaikki, jotka työskentelee tällä kentällä, niin tietää, että tämmöiset sijaishuollon muutokset, oli se sitten mistä mihin tahansa, niin ne on aina semmoisia hylkäämiskokemuksia, pettymyksiä, uudestaan aloitetaan taas niin kuin saman asian jopa niin kuin kertominen, niin siksi tätä, että me panostetaan näillä edellä mainituilla ennakkovalmennuksilla, sijoituksen aikaisella tuella ja muuta, niin että ei tulisi näitä muutoksia, sijaishuollon muutoksia esimerkiksi perhehoidosta muualle, että ne pysyisi minimissä. Ja se näkyy, mulla on tuossa muutamia tilastopylpyrä, ne on pylväitä, niin siinä näkyy tämä, että miten niitä sitten, kun niitä tehdään, niin muutoksia. Niin. Ja siinä näkyy tietyllä tavalla myös perhehoidon ensisijaisuus. Ehkä tämä on mun tulkintani. Mutta katsotaan sitä sitten ja palataan siihen. Mutta sitten on tämä kustannustehokkuus. Tämä on mainittuna siellä jo 2010, ja tämähän on ihan keskeinen asia koko ajan niin kuin tässä niukkojen resurssien systeemissä. Ja ihan olen ottanut, näillä ei ole sen ihmeempää tarkoitusta, mutta näitä asioita, näitä, että mitä maksaa lasten kodin ulkopuolinen sijaishuolto tai ylipäätään kodin ulkopuolelle sijoittaminen,
niin näitä on viimeksi viime viikolla halunnut hyvinvointiyhtymän luottamushenkilöpäättäjät saada tietoonsa. Eli siksi ne on tässä, että tämä niinku tavallaan kytkee sitä kustannusasiaa, että minkälaisia eroja on näissä. Ja nämä hinnat, jos joku ihmettelee, mitä nämä on, nämä luvanvaraisen perhehoidon, laitoshoidon ja vaativan laitoshoidon hinnat, nämä on keskiarvoja, nämä on laskettu niiden puitesopimuskumppanien hinnoista, jotka on meidän sopimuskumppaneita. Sitten palkkio- ja kulukorvausrakennetta on tässä aikojen saatossa, noin 10 vuoden aikana, on vähän rukattu. Jos siitä halutaan jotain sanoa, niin Anna-Kaisa on parempi kertomaan siitä, että miten sitä on muutettu. Ja hyvin, hyvin paljon ennen hyvinvointiyhtymää niin seudullisesti on käyty sitä keskustelua, että meillä olisi mahdollisimman yhtenäinen ymmärrys koko maakunnassa siitä, mitä asioita on niin kuin korvauksissa ja miten ne korvataan ja muuta. Ja sitten se, että se ei olisi semmoista ihan kamalaa laskujen pyöritystä ja kuittien lähettelyä edes takaisin ja onko oikeat summat ja muuta. Tämä on niin kuin semmoinen haasteellinen palikka myös teknisesti, mutta toki tietysti sitten perhehoitajat ja toki heidän tai heille sijoitettujen lasten osalta. Ja varmaan tuohon palkkiorakenteeseen, mä ajattelin, että olennainen osa, mikä tässä tuli tässä sun puheenvuorossa aikaisemmin esiin, että tarvitaan monenmoista perhehoitoa. Mä ajattelin, että tähän liittyy myös se, että pitää mahdollistaa myös se, että perhehoitaja voi olla kotona. Että osa lapsista hyötyy siitä, että siellä on aikuinen ottamassa kouluikästäkin vastaan. Ja semmoiseksi meidän palkkiorakenne on tällä hetkellä muutettu ja toukokuussa tuli sitten vielä niin kuin tämän lyhytaikaisen perhehoidon ja kriisiperhehoidon niin kuin palkkio- ja kulukorvausrakenteet, mutta ei mennä niihin. Sitten ihan laitoin tähän vielä tämän perhehoidon ensisijaisuuden. Tämä ei ole kääntöpuoli eikä tämä ole vastapuoli, mutta tämä tuli myös hyvin Pian puheenvuorossa esille, että vaikka meillä on ensisijainen perhehoito, niin nyt näin jälkeenpäin, kun peilaa sitä sinne, kun se tuli 2012, niin itselle tuli välillä semmoinen tunne, että nyt täytyy niin kuin pysähtyä ja palata taas niin kuin sen lapsen edun ja sen arvioinnin äärelle, että me ei sijoiteta hinnalla millä hyvänsä perhehoitoon. Tämä on semmoinen keskustelu, mä aina toistelen tätä, tämä on ihan sama aikanaan, kun entisessä organisaatiossa Lahden kaupungilla arvioitiin sitä, että kun omia laitoksia, jotka käyttökustannukset on aina niin kuin X euroa, että ei hinnalla millä hyvänsä sijoiteta niin kuin myöskään omaan laitokseen. Että se on aina tämä, että se on sen lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän erittäin merkittävä tehtävä. Eli että se pitää aina arvioida yksilölliset olosuhteet ja hänen etunsa. Ja tämä musta tulee nyt tässä mallinnuksessa hyvin. Se antaa siihen niin kuin vielä lisäeväitä, mutta tämä pitää niin kuin muistaa, että jos joku on määritelty ensisijaiseksi, niin silti se lapsen etu menee sen ohi. Sitten mulla on ihan niin kuin tästä, kun puhuttiin, että missä kohtaa Päijät-Häme on perhehoidon vuorokausissa lapsissa, niin mulla on täällä 13, 14, 15, 16 vuoden muutamia tilastopylväitä, ennen kuin päästään sitten tuon Anna-Kaisan puhumaan. Eli tässä on perhehoitovuorokaudet ja nyt täytyy huomioida, nämä on tehty meidän omaa organisaatiotarvetta varten koottuna, eli tämä koskee nyt Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymää, eli tässä ei ole Sysmän ja Heinolan lukuja. Ja siellä nyt tämä 2015, mihin tavallaan viittasin jo siinä sijaishuollon muutoksissa, niin jos oikein muistan, niin 2015 niitä oli paljon verrattuna aiempaan, että jouduttiin muuttamaan lapsi sijaishuollon muutospäätöksellä toimeksiantosuhteisesta perhehoidosta muualle. Anna-Kaisa on tehnyt siitä semmoisen selvityksen ja analyysinkin, mitkä tekijät. Ja siellä ei ole yhtä tekijää tai kahta tekijää, vaan siinä on hyvin moninaisia tekijöitä lapsesta, biologista vanhemmasta, perhehoitajista tai jostain kombinaatiosta johtuvia. Mutta tässä on niin kuin iso vuorokausiheitto. Useita tuhansia vuorokausia oli sitten vuoden 2016 aikana perhehoidossa, että se meni niin kuin alaspäin. Muuten suunta on niin kuin ihan niin kuin oikeanlainen.
Sitten tässä seuraavassa näkyy kodin ulkopuolelle sijoitettujen hoitovuorokaudet, samoin myös Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän alueella. Eli siellä on perhehoito, sitten on tämä ammatillinen perhekotihoito, mikä luetaan nyt perhehoitolain mukaan perhehoitoon, ja sitten on laitoshoito, missä on sekä vaativa että normilaitoshoito ja nämmöiset, niin että miten ne pylväät kehittyy. Ja toki siitä, noi on niin lähellä toisiaan, että en nyt ehkä kauheasti riemusta voi hyppelehtiä, että toi laitoshoito olisi madaltunut, mutta että perhehoidon osuus on kasvanut ja sitten se kokonais niin kun sijoitettujen hoitovuorokaudet on hiukan laskenut. Nyt puhutaan niin isoista kymmenistä tuhansista, että jo muutamatkin muutokset ja sitten jos se tulee sieltä kalliimmasta päästä, että jos tähän laittaisi niin kuin semmoinen kustannuskehityskäppyrästön päälle, niin se näyttäisi hiukan erilaiselta. Mutta tämä on se, että meillä on Päijät-Hämeessä haastetta tämän perhehoidon lisäämisen kannalta vielä. Ja sitten se on toisinpäin kuvattuna näin, että siinä on se kokonaismäärä ja perhehoito on toi punainen. Onhan sitä ihan hyvin, mutta niin kuin valtakunnallisesti pitäisi olla vielä paremmin. Ja sitten, että onko liila ja vihreä palkki nyt ihan just millilleen oikein, kun se, että mihin ammatillinen perhekoti on kuulunut missäkin tilastointivuonna, että se ei aina ehkä ole ollut ihan selkeä, mutta toimeksiantosuhteinen perhehoito on ihan näin. Mutta tästä tämmöistä taustatietoa kehitystyöstä Päijät-Hämeessä ja nyt Anna-Kaisa menee sitten näihin tukiasioihin. Joo. Okei. Mä kerron vähän, että miten meillä on tällä hetkellä tätä tukea mallinnettu tässä Päijät-Hämeessä. Aha, kuuluuko paremmin? Se on niin alhaalla. No ehkä mä pidän tätä tässä. Kuuluuko nyt paremmin? Ei, se ei ole mikki. Se menee vaan tonne striimaukseen. Mun siis pitää kiljua. Okei. No sit mä puhun kovempaa. Joo. Ups. Eli täällä on myös. Mä puhun reippaasti, niin eiköhän se kuulu. Tässä. Aha. Okei. Kokeillaan. Eli on tosissaan tämä kodin ulkopuoliset palveluyksikkö, jonka palveluesimies olen. Ja siellä meillä on sosiaalityöntekijöitä ja sosiaaliohjaajia. Ja se tuottaa näitä perhehoidon palveluita näille Päijät-Hämeen kunnille, mukaan lukien siis tämä Hykyn alue ja sitten Sysmä ja Heinola. Ja siellä on tämä perhehoitajien rekrytointi ja valmennus, perhehoitopankin ylläpito, missä olikin puhetta. Meillä on niinku toimeksiantosuhteisen perhehoitopankki ja sitten meillä on vielä, toki me saadaan tietoa sit ammatillisista perhekodeista ja yhdessä sitten katsotaan sitä kokonaistilannetta. Kiitos. Ja sitten meillä on lyhytaikainen perhehoito ja sitä meillä on ollut jo pidemmän aikaa, mutta iso muutos on nyt 1.6. lähtien ollut, että kaikki pienet lapset sijoitetaan kiireellisesti, pyritään sijoittamaan lyhytaikaiseen perhehoitoon. Ja mä luulen, että se tulee ehkä näkymään myös sit näissä hoitovuorokausissa, että aikaisemmin pikkulapset on mennyt pikkulasten kodille, eli lastensuojeluyksikköön. Ja sitten tosissaan tämä lapsen sijoitusprosessin suunnittelu, ja tässä on tullutkin niinku moneen otteeseen se, että kuinka tärkeää se on tehdä yhteistyössä. Mä ajattelin, että yhteistyössä sen lapsen vanhempien ja sen lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kanssa, jolla on parhain tieto siitä lapsesta. Ja sitten taas meidän niillä valmentajilla on paras tieto siellä pankissa olevista perheistä, heidän erilaisista valmiuksista, erilaisista vahvuuksista. Et pyritään löytämään sille lapselle se paras mahdollinen sijaishuoltopaikka. Ja mun mielestä tähän arviointiin toki liittyy myös se, että myös sen toteaminen, että tämä lapsi tarvitsee jotakin muuta, tarvitsee sellaista ammatillista osaamista, mitä on vaan laitoshoidossa esimerkiksi saatavilla. Ja sitten
Meillä on perhehoitajille nimetty vastuutyöntekijät, jotka tekee perhehoitajien tukisuunnitelmat yhdessä perhehoitajien kanssa, miettii, että mikä on se perhekohtainen tuki sille perhehoitajalle. Ja sitten meillä on tällainen starttityöskentely, että aina kun lapsi menee perheeseen, niin meillä alkaa tiivis perhekohtainen työskentely. Ja Eija otti tuossa puheeksen, että miten tämä niin seudullinen perhehoitoyksikkö on aikoinaan syntynyt, niin tämä startti on syntynyt myös sen myötä. Ja aluksi se oli ensimmäisen sijoitusvuoden aikana. Nykyään me ollaan laajennettu sitä ja tiivistetty. Nykyään se on 2 ensimmäistä sijoitusvuotta ja tarvittaessa sitten jatketaan myös, jos on tarkoituksen mukaista. Ja se tulee tosissaan jokaisen uuden sijoituksen myötä kaikille perhehoitoperheille, toimeksiantosuhteisille perhehoitoperheille. Et riippumatta siitä, että vaikka perheeseen olisi aikaisemmin sijoitettuja lapsia ja heille olisi niinku perhehoitajuus tuttua, niin siitä huolimatta jokaisen lapsen tulon myötä aloitetaan tämä tiivis alkuvaiheen tuki. Ja mä ajattelen, että siitä on perhehoitajan antanut kauhean hyvää palautetta. Ja sitten on ajatus siitä, että se, joka tekee sen tiiviin alkuvaiheen tuen sinne perheeseen, niin se on myös se perhehoidon hoitajan vastuutyöntekijä, joka jatkaa sen perhehoitajan tukena koko sen lapsen sijoituksena, tai niin kauan kuin siellä perheessä nyt on sijoitettuja lapsia. Ja siihen liittyy tämä lapsen sijoituksen ajan säännöllinen yhteydenpito ja keskustelutuki perhehoitajalle. Ja tarvittaessa myös järjestetään intensiivistä tukea sit perhehoitajalle ja aina sen niin kuin perhehoitaja lapsen tilanteesta riippuen. Ja jos ei ole mahdollista niin, että se vastuutyöntekijä kävisi siellä tiivistetysti tai tarvitaan jotain erityistä ammatillista niin kuin osaamista johonkin kohtaan, niin sitten käytetään ostopalveluita. Sitten meillä on erilaisia ryhmiä. Meillä on ihan iholla ryhmä, mikä on tällainen sijaisvanhempien kasvuryhmä, pesäpuun kehittämä. Sitten meillä on sukulaissijaisvanhemmille omia vertaistukiryhmiä. Meillä on lyhytaikaisille perhehoitajille omia ryhmiä. Ja näissä ryhmissä on niin kuin ohjaaja ja kokenut sijaisvanhempi, se ryhmän vetäjä. Ja sitten meillä on myös niin kuin nuorille. Nyt on alkanut nuorten taideryhmä, jossa on perhehoidossa sijoitettuja nuoria ja sitten heidän sijaissisaruksia. Ja keväällä on alkamassa lasten filosofiakerho, jossa liittyy tähän pesäpuun hankkeeseen, missä yritetään vahvistaa 3-5-vuotiaiden lasten osallisuutta omassa lastensuojeluprosessissa ja lähdetään katsomaan, että miltä maailma näyttää näiden pienten filosofien silmin. Sitten meillä on ryhmämuotoistyön ohjausta perhehoitajille. On ollut nuorisoikäisten sijaisvanhemmille, tälläkin hetkellä menee. Ja sitten on yksin arjessa oleville perhehoitajille ollut. Ja niitä kanssa yritetään vähän niin kuin sen mukaan, että mikä on tarve sieltä kentältä nousee, niin yritetään järjestellä. Sitten me toimitetaan, meillä on oma lehti, Halo-lehti. Ja siinä on ajatus se, että kerätään, sama kuin tuonne Facebook-sivulle, kerätään sellaista tietoa, mikä siinä arjessa tukee, sellaista tiedollista tietoa, mikä tukee sitä perhehoitajuutta. Ja toki me ajatellaan, että se ei ole pelkästään perhehoitajille suunnattu, mutta myös lapsen asioista vastaavalle sosiaalityöntekijöille. Ja miksei lapsen vanhemmatkin voisi käydä niin kuin sieltä Facebook-sivulla katsomassa, että mitä kaikkea on. Ja sitten näihin täydennyskoulutuksiin meillä on vuosittain, ja niissä meillä on myös sellainen idea, että osa täydennyskoulutuksista on sellaisia, mihin kutsutaan myös lasten vanhempia. Ja ne olisi myös yhteisiä ne koulutukset. Ja aina kutsutaan myös lapsen asioista vastaavia sosiaalityöntekijöitä. Ja sitten meillä on myös hyvin pienimuotoista, mutta on lähtenyt liikkeelle toivottavasti jatkossa vähän täydentää tällaista perhekaveritoimintaa. No sitten tämä tuki,
näille lapsille ja lapsen vanhemmalle tulee täältä alueellisesta sosiaalityöstä. Eli siellä kartoitetaan se lapsen läheisverkosto siinä kohtaa, kun lapselle etsitään sopivaa, mietitään niin kuin lapsen sijoitusta, niin katsotaan, löytyykö sieltä läheisverkostosta joku sopiva. Ja sitten toi kodin ulkopuoliset palvelut valmentaa. Anna tekstit vähän. Täältä on kadonnut osa teksteistä, mutta mä luen täältä, ei haittaa. Mikähän ne on kadonnut? Tässä on ollut jotain teknistä sitten, mutta ei haittaa. No sitten on lapsen sijoitusprosessin suunnittelu tosissaan yhteistyössä näiden kahden yksikön välillä. Ja sitten mä nostin tuon lyhytaikaisen perhehoidon, se perhehoitajien tuki tulee tuot kodin ulkopuolisista palveluista, mutta sitten jos tarvitaan niinku ja aika useinhan niissä kiireellisissä sijoituksissa tarvitsee sitä vanhemmuuden arviota ja sitten tilanteen arviota, että minkälaisilla palveluilla ja tuella tästä päästään eteenpäin, niin se tulee täältä alueellisesta sosiaalityöstä. Ja siellä on nämä lapsen asioista vastaavat sosiaalityöntekijät, siellä tehdään nämä lapsen ja lapsen vanhempien asiakassuunnitelmat. Ja sitten on näiden tuen ja palveluiden järjestäminen lapselle ja vanhemmalle. Ja etuuksien hakeminen lapselle ja toki nämä lapsen säännölliset tapaamiset. Ja mä ajattelin, että tärkeinhän sen lapsen asioita vastaavan sosiaalityöntekijän tehtävä on tämän lapsen oikeuksien toteutumisen varmistaminen. Ja tämä perheen jälleenyhdistäminen, tämä velvoite ja tavoite, niin mä ajattelin, että siihen ne tuet, mitä se vanhempi tarvitsee sen oman elämäntilanteensa korjaamiseksi, niin niiden tukien järjestäminen. Ja sitten on nostettu toi lapsen elämäntarinan työstäminen ja siltatyöskentely, mikä tuli tässä aikaisemmassakin esitys, kuinka tärkeä se on, että lapsi tuntee tämän oman historiansa ja mitä hänelle on tapahtunut ja mihin tässä ollaan menossa ja lapsi on siinä itse mukana. Ja sitten on myös nämä ryhmät huostaanotettujen lasten vanhemmille. Ja tuolla on sitten tällaisia nuolia. Mä ajattelin, että nyt kun tämä on organisoitu näin, että niin kuin eri paikoista tulee tätä tukea eri osapuolille, niin kauhean tärkeää on se yhteistyö. Et ei meillä ole erilaisia suunnitelmia, missä on erilaiset tavoitteet ja kellä ei ole niin kuin jotenkaan sitä hommaa hanskassa. Ja mä ajattelin, että se yhteistyö vaatii yhteistä niin kuin keskustelua, yhteistä aikaa ja dialogia. Ja mä ajattelin, että tämä on tänään oivallinen päivä, niin kuin, että päästään myös sen yhteisen asian äärelle. Ja mä olisin tehnyt noista nuolista paljon isommat, mutta noi tekstit olisi peittynyt. Ja toki mä ajattelin, että tässä on tullut esiin myös se, että kuinka ne peruspalvelut toimia ja kuinka lapset saa niitä tarvittavia terapioita ja koulussa sitä erityistä tukea. Et kyllähän nämä kaikki niin kuin liittyy toisiinsa. Et jotenkin mä ajattelin, että eihän tätä asiaa pelkästään sillä lastensuojelun tuella ratkaista. Ja sitten mä oon halunnut vielä nostaa jotain periaatteita, mitä tässä on. Et mä ajattelin, että sellainen ennakollinen ja yleinen tuki kaikille. Ja ajatus siitä, että ei tarvitse olla mitään pulmaa tai erityisen isoa ongelmaa, että ennen kuin sitä tukea niin kuin lähdetään miettiä ja rakentaa, vaan että se tuki niin kuin kuuluu siihen koko lapsen sijoitusprosessiin. Ja nimenomaan, että kaikki saa sitä tukea. Sitten mä haluan nostaa tuon työntekijän ammattitaidon ja osaamisen tähän keskiöön. Että mä ajattelin, että niin ne perhehoitajat, mutta myös lasten vanhemmat tarvitsee niitä taitoja, mitä tämän sijoitetun lapsen auttamisessa tarvitaan. Ja sitten musta sekin tulee niin kuin Eija puhuna noista luvuista. Ja mä puhun jostain muusta aina. Se on mun rooli. Ja tästä mä haluan nostaa esiin sen liittyen näihin lukuihin. Että
mikä tulee näissä tutkimuksissa ja raporteissa, että harvoin me niinku lasketaan sitä, että se perhehoito vie enemmän työntekijän työaikaa. Ja se tulee aina näissä raporteissa esiin, että se pitäisi ottaa huomioon. Että silloin kun lapsi otetaan perhehoitoon, niin se tarkoittaa myös sitä, että se vie enemmän työntekijän työaikaa. Ja jotenkin mä ajattelin, että niin kun tässä on puhuttu kohtaamisesta ja tässä on puhuttu vuorovaikutuksesta ja yhdessä tekemisestä, niin se ei ole mahdollista ilman, että siihen on aikaa. No sitten mä oon halunnut nostaa tuon osallisuus- ja kehittämistyössä. Et mä ajattelin, että eihän mä näitä palveluja niin kun jossain kehitetä ja tuoda ne niin kun sitten muille, vaan pitää ottaa perhehoitajat, lapsen vanhemmat ja lapset mukaan tähän kehittämistyöhön. Ja mä ajattelin, että toi Startti on musta hyvä esimerkki siitä, että siinä oli innostuneita sijaisvanhempia yhdessä meidän kanssa miettimässä, että kun me lähdettiin ihan nollasta liikenteeseen, meillä ei ollut mitään. He oli yhdessä meidän kanssa miettimässä, että mitä he olisivat toivonut silloin, kun lapsi heille tuli ja mitä tietoja ja taitoja sijaisvanhempana tarvitsee. Niin me yhdessä sitä lähdettiin kokoamaan sitten. Ja mä ajattelin, että ei ollut helppo prosessi. Mä muistan sen 1,5 vuotta sitä. Ja eka tulee aina se innostus, sitten tulee se tuska ja tästä ei tule mitään. Ja sitten se niin kuin, mä ajattelin, että sitkeyttähän se vaatii, että uskoa siihen, että hyvä tästä tulee ja niin kuin päättäväisyyttä. Ja myös se, että eihän ne tulokset näy heti. Että myös sen ymmärtäminen, että niitä tuloksia näkyy vasta myöhemmin. Okei. No sitten mä oon halunnut nostaa tämän ryhmämuotoisuus ja vertaistuen hyödyntäminen. Mä ajattelen, että aina ryhmässä tulee erilaisia näkökulmia ja se rikastuttaa. Mutta myös mä ajattelen, että meidän resurssit on sellaisia, että me on pakko miettiä myös, että miten me voidaan ryhmämuotoisesti tukea perhehoitajia ja lasten vanhempia. Että sellaisia niin kuin yksilötyöskentelyä näillä resursseilla yksinkertaisesti, että se olisi pelkkää yksilötyöskentelyä, niin ei. Ei ole varaa, mut niin kuin korostin, että mä näen myös siinä ryhmässä, että ei pelkästään tämä kustannustehokkuus, vaan mä näen siinä myös paljon muuta hyvää, että nimenomaan tämä vertaistuki ja dialogin mahdollisuus. Ja sitten mä oon nostanut tuon yksilöllinen intensiivinen tuki tuossa Eija nostikin esiin, että niissä kohdissa, kun se sijaishuollon muutosvaara tavallaan on, niin mä ajattelin, että kaikki mahdollinen pitää tehdä. Meillä on ollut esimerkiksi pitkiä perhekuntoutusjaksoja niin kuin sijaisperheessä. Meillä on ollut tilanteita, että lapsi on sijoitettu lastensuojeluyksikköön kuntouttavalle jaksolle ja työskennelty sen eteen, että se tilanne voisi korjautua. Ja joskus lapsi voi palata perhehoitoon ja se tuki jatkuu siellä ja mä ajattelin, että se on aina sellainen iso voitto kaikille, mutta niissäkin tilanteissa, missä se ei ole mahdollista, mä ajattelin, että kun ne yhteydet voi säilyä ja siinä päästään jotenkin, niin kuin, että ei lähdetä sillä tavalla niin kuin eroon, että kukaan ei halua enää koskaan tavata ketään, vaan niin mä ajattelin, että ne yhteyden säilyminen on tärkeää silloinkin, kun jos se lapsi tarvitsee niin kuin laitoshoitoa ja perhehoito ei ole mahdollista. Sitten mä haluan nostaa tuon yhteisen vanhemmuuden, mutta se tarkoittaa niinku sitä niinku perhehoitajan ja lapsen vanhemman välistä, mutta kyllä mä ajattelen, että siihen tulee sitten tämä sosiaalityöntekijä, joka käyttää tätä julkista huoltajan tehtävää. Et näiden kaikkien kolmen osapuolen yhteistyö on tärkeää. Ja sitten toi sitoutuminen, mutta se, että lapsella on hyvä, niin se vaatii, että aikuiset sitoutuu. Ja musta se sitoutuminen tarkoittaa sitä, että me ollaan sitouduttu tarjoamaan tukea, mutta musta se myös tarkoittaa sitä, että sitten sitoutuu toinen ottamaan tukea vastaan. Että tällaisilla asioilla, ajatuksilla. Kiitos meidän puolesta ja antoisia kehitystä.